Nyt tulee sulle, joka liikut tien päällä, painavaa asiaa. Koska se voi olla sinä. Monet meistä ajattelevat, etteivät ikinä osu onnettomuuspaikalle. Tai saatikka ole onnettomuudessa osallisena. Mutta mä haluan kertoa sulle tässä, kuinka toimia, jos sinä olet ensimmäisenä onnettomuuspaikalla. Numero 1. Tiedä missä olet. Onnettomuuspaikan ohi. Kun nouset ulos autostasi vilkkaassa liikenneellä tiellä, olet hengenvaarassa. Jokainen ohiajava auto. Numero 1. Työnnä itseäsi ratiin ja potilaan saattaa räjähtää, jos ei ole vielä onnettomuuden seurauksena räjähtänyt. Auttaessasi potilasta luvallisia toimenpiteitä on nostaa tajuttomalta pää ylös, mikäli et tunne ilmavirtaa, ota päästä kevyesti kiinni. Kevyellä vedolla nosta päätä ylöspäin. Älä kuitenkaan taita yli, äläkä kierrä päätä mihinkään suuntaan. Pidä päätä samassa asennossa ambulanssin paikalle saapumiseen saakka. Ja lopuksi, mikäli auto palaa, saattaa räjähtää, mutta tee se varoen. Kiitos, että katsoit tämän videon. Epilepsiakohtaus tulee yllättäen, mutta älä pelästy, sillä silloin toinen... Kun näet maassa makaavan henkilön, lähesty häntä havainnoiden, onko ympäristössä jotain vaaraa aiheuttavaa. Puhuta henkilöä. Tarkastele häntä ja lähiympäristöä. Haloo, kuulet sä? Onks sulla kaikki ihan hyvin? Herättele henkilöä edelleen rauhallisesti puhuen. Haloo, hei kuulet sä mitään? Onks sulla kaikki ihan hyvin? Muista, että äkillinen herääminen voi pelästyttää henkilöä. Tarkista henkeksi. Aloita ensiapu tarvittaessa, varmista uhrin hengitys ja suojaa häntä. Hälytä apua ja pyydä muita auttamaan. Tee hätäkeskuksen ohjeiden mukaan ja odota avun tuloa. Henna takana tässä, hei.